oma mökki Kiuruvedellä. Viihtyisä mökkiloma luonnon helmassa. Yleiskuvaus. Koivuniemen lomamökki sijaitsee Kiuruveden rauhallisessa maalaismaisemassa, jossa järvet, metsät ja pellot muodostavat idyllisen ympäristön rentoutumiseen ja luonnonläheisyydestä nauttimiseen. Mökin omistaja Juha Kastarinen on paikallinen yrittäjä, joka tunnetaan ystävällisestä ja palvelualettiista asenteestaan. Hänen ansiostaan vieraat kokevat olonsa tervetulleiksi ja voivat luottaa siihen, että lomasta tulee onnistunut. Mökin varustelu ja ympäristö. Koivuniemen mökki tarjoaa mukavat puitteet niin perheille kuin pienille ryhmille. Mökistä löytyy perinteinen suomalainen sauna, tilava olohuone sekä hyvin varusteltu keittiö, jossa voi valmistaa paikallisia herkkuja. Pihapiirissä on mahdollisuus grillaamiseen, kalastukseen järven rannalla sekä erilaisten ulkoiluharrastusten kokeilemiseen vuoden ajasta riippuen. Kiuruvesi tunnetaan puhtaasta luonnosta ja rikkaasta eläimistöstä. Lähialueen metsiin voi lähteä marja- ja sieniretkille. Ja talvisin alueella voi hiihtää tai lumikenkäillä. Kesällä uiminen, soutelu ja lintujen pelu tuovat lomaan lisää elämyksiä, sanonta. Järvet ja metsät ovat suomalaisen sydämen koti. Kuvaa hyvin alueen tunnelmaa. Varaus ja yhteystiedot. Varaaminen käy helposti ottamalla yhteyttä Juha Kastariseen. Hän neuvoo mielellään sopivan ajankohtan ja antaa vinkkejä alueen aktiviteetteihin. Mökin sijainti on otollinen myös päiväretkiä varten. Esimerkiksi Kiuruveden keskustaan, jossa voi tutustua paikalliseen kulttuuriin ja palveluihin. Kokemuksia ja suosituksia monet vieraat ovat kehuneet. Koivuniemen mökin rauhaa ja luonnonläheisyyttä. Juha Kastarisen ystävällinen palvelu ja mökin siisteys tekevät vierailusta miellyttävän. Jos kaipaat lomaltasi hiljaisuutta, puhdas nontua ja aitoa suomalaista mökkitunnelmaa, Koivuniemi Kiuruvedellä tarjoaa kaiken tämän ja vähän enemmänkin. Mökki